Komea päivä tulossa taas. No huomenta. Aamupalat nautiskeltu ja täällä on kaunis päivä tulossa Prahassa. Lauantaita siis mennään ja haasteena nyt se takajarun vaijeri ja kuori, jotka on poikki käytännössä kokonaan. Ja sain sellaisen vinkin, että voisin saada korjauspalveluja tänään Koloshopista, mutta se on tuolla pohjoispuolella Prahaa ja nyt on etelässä, eli sinne on ihan hyvä matka mennä. Mutta joo, se pitää hoitaa nyt alta pois ehdottomasti ja sen jälkeen olisi tarkoitus jatkaa Tšepiin, eli Länsi-Tšekkiin. Siinä on joku 150-170 kilsaa matkaa ja siellä on useita leirintäalueita ja jos sinne pääsis, niin hyvä. Ja pitää varmaan nyt ottaa opiksi, että pitää soittaa sinne etukäteen ajoissa ja myöskin olla paikalla hyvissä ajoin. Ei pitäisi olla mitään ongelmaa. Joo, ei tässä muuta kuin kamattaisi kyytiin ja ajelemaan. Tämä mäki piti eilen illalla taluttaa alas, kun oli vaan etujarru käytössä. Otetaan tää treeninä. Taulusta varaten. On aika näpäkkä nousu. Ei voi lasettaa etujarrua pelkästään. Ei pysähdy. Parkouri tuosta tuonne toista puolta eteenpäin. Miksi valita helppo reitti, kun valita hankala? Tunkataan, treenataan. Siinä se nyt on. Ei ollut helppoa. Meni 2 tuntia. Toivottavasti se on auki. Ja jonot ovelle asti. Voi kuvitella, miten näppärästi onnistuu tämä korjaus. Näppärä tällainen.
Tekemistä vaille valmis. Pihdit vaan puuttuu. Missä on sivuleikkuri? Niitä etsimään seuraavaksi. Vähän jotain välipalaa ennen kuin... Ennen kuin homma jatkuu. Sen tää alamäki, niin pääsee nopeammin tuonne keskustaan kuin tänne ylös. Mikä menee ylös, tulee myös alas. Harmi vaan, että ei jarrut vielä toimi, niin uskallat päästä. Mikä menee ylös, tulee myös alas. Tää on se mukava. Portaita, paljon portaita. Päivän epäopetusvideolla harjoitellaan tunkkausta, eli jos vaikka kaupungin läpi menee tommonen tosi korkea silta, niin monesti kannattaa ylittää se niin kuin sen sillan kautta. Ei niin kuin silleen, että menee tuonne alas ja sitten lähtee kipumaan portaita ylös. Ei niin. Mä ihan demonstroin teitä varten tätä. Ei noin. Seuraavaksi onkin sitten mieleinen tehtävä, eli pitää löytää toi Eurovelo 4:n alkupätkä, tai starttipätkä täältä. Ja kylläpä se näyttääkin hyvältä toi, kun katsoo karttaa, se menee työpaikka pitkin.